Oikein mahtavaa päivää kaikille seukasta täällä verrattuna uuden videon pariin. Me reagoitiin meidän ensimmäiseen Fortnite-videoon. Ja nyt mä ajattelin reagoida. Tää ei oo eka, tää on toka voitto. Tää on mun toka voitto videolla. Mutta se ensimmäinen voitto on itse asiassa ajatukset soolopelissä ja se on vähän nihkeä reagoida. Mä ehkä jossain vaiheessa reagoin siihenkin, mutta tavallaan koska se video on semmoinen, missä mä höpötän koko ajan jotain, niin se ei ole ehkä niin hyvä video reagoida, kun taas tämmöinen, mikä on live-kommentarina tehty. Eli tää on periaatteessa mun ensimmäinen live-kommentary-voitto Fortniteista ja tää on kuitenkin semmoinen video, mikä on ollut mun kanavalla aika semmonen NS-suosittu, mistä on tullut tavallaan vähän semmonen läppäkin jossain vaiheessa. Eli tää video on, mihin me nyt reagoidaan, Fatal Fieldsin kuningas. Kyllä, yksi mun lempipaikasta dropata ihan oikeasti. Nyt varsinkin on kiva tehdä tämmönen reagointivideo, koska tää nykymeta tässä pelissä on vähän semmoista brrrr, mikä ei mua niin paljon innostele tällä hetkellä, niin tää on hauska vähän katsoa taaksepäin aikoja ja katsoa, että millaista se... Kyykyssähän siellä luultavasti mennään, mutta kuitenkin joka tapauksessa Skarri on tehnyt 90 damakea päähän mitä kaikkea, mutta ei mitään. Mennään itse videoon. Oi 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 oi. Tästä se lähtee. Tästä se lähtee. Vanha kunnon intro. Jaahas. Jaahas. Saataisko me voitto tältä illalta? Joo, eiköhän me mennä Fatal Fieldsille. Todellakin fatali. Mä en tiedä... Moneskohan peli toi on ollut mulla, kun mä tossa mietin, että saadaanko me voitto tältä illalta. Muutama hyvä lämmittelypeli on ollut, mutta... Tässähän se selviää. Vähän... Kuollut niin typeriin juttuihin, että... Okei. I got you. Otetaan tuolla kunnon peliasento. Oho, nyt olisikin voinut jo mennä alaspäin vähän aikaisemmin. Oi vitsi. Mitä ei se mitään. Vieläkin me Mäpä näytän teille, mitä mä tykkään pelata Fatal Fields. Näytäpä. Oi, tästä tulee mielenkiintoista. Tää on lähestulkoon tota varma voitto tästä kaupungista. Tai kylästä. Mikä tää nyt on? Se mi itse varma ainakin. Ainakin Morris. Mä oon shotgun. Otetaan toi toinenkin. Tää tempo tässä pelissä on niin hidasta verrattuna niinkun... Tää tempo saa yks tappo. Aha. Noin. Easy. Mitäs mä nyt pelaan? Mä pelaan edelleen tän ihan samalla lailla, paitsi tämän... Sinistä shotgun ei antaa. Nice. Siinä oli naulapyssy. Rest in peace. Tässä kämpässä on tosi paljon tota... Hyvää loottia aina. Se ero, mitä nykyään tapahtuu, on se, että kaikki... Mä hakkaan kaikki puuasiat, mitä tuo kämpässä on, ja mä tuun tosta... Yes. Ja mä tuun tosta sisään, minkä mä äsken hakkasin. Mä en mene ikinä enää katolle. Vedetäs toi. Koska tästä voi katsoa tosta ikkunasta, että onks tossa asetta. Ja sit sä kuulet myös sen chestin, että jos tossa on chestin, sit sä voit lähteä päkkään, koska... No, riippuu vähän miten muut hyppää tälle katolle, mutta... Outplayataan tää kaveri. Outplayataan, katota. Do it, brother. Kyykyssä. Tää oli niin parasta, miettikää nyt. Ei, nyt mä kuulen jonkun muunkin. Oho! Onpas mä kuullut sen hyvin, koska mä en itse kuullut tästä videolta sitten. Hello! Boom! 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 Vitsi, toi rifle on tarkka. Hyvältä näyttää. Peittäkää veikkauksia nyt kommentteihin, että montako tappoa tässä tuli. Mä en muista enää nimittäin. Itse asiassa otetaan ensin... boosti tohon tilalle. Boosti. Edelleen puhutaan boosteista. Ensimmäinen Fatal Fieldsin kuningasvideo. Montako tappoa tulee? Onkohan täällä vielä joku muu? Mä veikkaan, että joku
Kyllä yli 10 on pakko tulla, jos ei tule niin ihme. Tai en tiedä. Tulisiko meille... Tulisiko joku 12? Sniperi meiltä nyt puuttuu. Me ollaan näköjään tota alueellakin. Mä tiedän sen siitä, kun... Siellä meni äijä. Eks mä nähnyt tota äijää sun selässä? Sitä viivaa, joka yleensä näyttää, mihin suuntaan sun pitää juosta. Siinä on muuten pro tips. Mä oon mennyt heti luuttaan tota, koska mä nyt oon ihan sata varma, että onks täällä joku muu vielä. Spider sense. Kolme me on nyt täältä saatu, mä en tiedä. Kyllä mä niinku semmi samalla... Se on inhottavaa, jos joku yllättää just kesken kaiken, kun sä oot. Ei kai täällä ketään. Kyllä siellä juoksi ei. Siinähän se on. Ai niin, ja tässä ei pystynyt rakentaa mihinkään. Kattokaa, kuinka hidasta tää! Ei mulla ollutkaan metalli. Oli sul... Ei kun ei ollut metalli. Harmaa rifle teki äsken 80 päähän. 80, miettikää nyt. Ethän sä tarvinnut haulikoita mihinkään. 80 päähän. Oliks toisen äijä? Herranen aika. Tosiaan siis... Oliks toi se äijä, jota me fightattiin? Ne, jotka on tullut myöhemmin peliin mukaan, niin mä taisin ehkä viimeis kun me katsottiin meidän ekaa videokin, niin mainita, että sä et pystynyt rakentamaan joka paikkaa. Ei, ja miksi mä pystyn rakentamaan taas? Tuota ei ollut myöskään turpa. Oliks mulla vielä metalli valittuna? Oli. Ei, sillä ajalla oli mun mielestä toi. You idiot. Ja ei ollut turpobuildingia, eli sun pitää aina itse vaihtaa materiaali. Miksi mä juot tota sieldiä? Menneisyyden kaspen... Mut miksi mä juot tota sieldiä? Olisiko se tuo ladolla vielä? Onks siellä joku vielä? Meillä on 5 tappoa jo. 43 jäljellä. Miettikää. Tässä vaiheessa peliä on välillä nykyään jäljellä joku... alle 30. What you gonna do about it? 80 päähän taas oisko mitä? No se ei. Se juoksi aika rohkeasti. Mut 33 kuitenkin poli. Se juoksi aika rohkeasti kohti. Eikä ollut myöskään mitään damage drop-offia, elikkä toi teki ihan... Mikä takia mulla... Mulla on semmo... Oop. Itse kun näihin puskiin jää välilläkin. Puskiin jää jubiin. Mä olin ihan paniikis. Mutta ei ollut damage drop-offia, eli rifle teki... Mulla on semmonen fiilis, että täällä on joku vielä. Joka matkalta saman verran damage. Eli jos mä olisin ampunut ties kuinka pitkältä... Mä ajattelin, että mä tuun tänne ylös vaan kurkkiin, että jos mä nyt näen oikeesti tässä lähistöllä vielä jonkun... Niin... Pitäisikö sen sun shieldin juoda? Ääntä kohti vai mitä? Se on edelleen mun motto. Ihan samanlainen mä oon näköjään ollut. Valitsen nyt puu tai tiili. Vieläkö mä luulen, että mulle on matskua? Kattokaa nyt kuinka kujalla mä oon. Siinä on näin. Miksi mä pystynyt rakentamaan taas? Koska sä et oo valinnut oikeata rakennusmateriaalia. Häh? Noin. Okei, mulla oli oikeesti väärä materiaa. En tajunnutkaan. Musta tuntuu, että joku stiilas mun tapon. Niin... Feels bad, man. Me ollaan oltu kohta tässä katolla koko peli. Boss. Oho. Whoop. Hyvä aimi. Oho, mun aimi oli aika suoraan sanottuna mielenkiintoinen. Jep. Tai meistä tekis mieli puskea sitä äijää, mutta... Mene nyt! Mä en oikein tiedä, miten mä puskisin sitä. Voisin lähteä semmoselle superflankille. Aasi kiertää. Edelleen kukaan ei rakenna. Kukaan ei vaan rakenna. Miettikää sitä.
ei ole nykyään mahdollista saada tämmösiä pelejä. No. Missä sä nyt oot? Tää, no, oli se siinä samassa. Mut kyllä tää kattoo vaan... Samalla puulla. Tää kattoo vaan semmonen Fatal Fiatsi hallitseva paikka. Nyt se on heikko. Kyllä mä nyt pusken sitä, se on niin heikko. Jep. Aivan oikein. Ota paha olikko käteen. Tai sitä on mut riflellä päällä. No, mä ajattelin, että en mä voi oikein kuolla haulikkoon kai ykkösen. Pitäisikö sun juoda se sieli? Thank you. Meneeköhän, juonkohan mä sitä ollenkaan tän pelin aika? Vielä on mahkut 12 tappoon, se oli se mun veikkaus. Täältä löytyy aina laatikko. Toinen sieldi. No ei mitään, itse asiassa vedetään toi boosti tosta. Eiks niitä pystynyt stäkkään? Voisi vetää saman tien ton toisenkin. Eiks niitä pystynyt stäkkään tolla? Mä en muista enää. Asiassa... Mitähän täällä nyt tapahtuu? Se toi sininen bursti oli ihan sairas. Back in the days. Sitten noita ei myöskään saanut rikki muistaakseni noita heinäpaaluja. Mä katsoin, että tuo olisi ollut sniperi, mutta ei se nyt taikka noita korsia. Sniperi, minkä mä näin. Se oli noita jotakin vanhoja. 7 tappoa, come on. We want more. Ammoboksi aina kannattaa luutata. No. True that. Täällä on vaan chestejä vielä tässä vaiheessa. Alla on monesti boksi. Ei tosin aina. Siis... Toivottavasti kukaan ei kattele mua tuolta, koska... Eikä noita pystynyt muka stäkkään tolla vai? Kyllä mä veikkaan, mä vaan oon varmaan niin pihalla. Tää oli muuten default skini silloin yksi vaihtoehto tää, millä mä pelaan. Okei. Okay. Niillä oli kaikki erilaisia. Would like tai to vähän participate. Eri värisiä, mitä nykyään. Täällä on joku oikein tehnyt jo... Joku on rakentanut. Jumaan kekka. Katotaas. Vitsi, mikä reaktio siihen, että joku on rakentanut. Jumaan kekka. Kattokaa. Nope. 33 damage. Siihen. Ihan sama mistä on. Yksi ja mennään hoitelemaan se ensin. Oh, jumis. Mä oon jumis. Taitaa olla mulla aika samanlaiset äänähdykset, äänitehosteet vieläkin. Sitten se yksi on tuolta sen omassa pikku mökissänsä. Nyt on aika hyvä tilaisuus. Ei kun se vitsi, se pääsi tommosen jonkun taakse. What you gonna do about it? Just joo. Siinä kävi vähän niinku säkä. Tämmönen alue vieläkin on vaan aika paljon. Miksei osu? Miksei osu? Tossa... Mä ajattelin, että miksei osu, mutta... Tossa... Vissiin joutuu sieltä tulemaan vielä. Aha. Jaha, multa stiilattiin tää. Not cool. Noniin. 83 pää. Sitten tuon edelleen. Oliko tossa kaveri. Muuten vähän damage drop-offia, koska... Sniperin mä tarvisin. Se teki lähempää... Samas paikas juvis. Eikö tein lähempää 9? Eiku mitä se teki? Mun tappo se ensimmäinen, minkä eiku toi... Teki se, eiku joo, eiku tää teki vielä enemmän. Sehän teki 80 se harmaa. Ja vihreä teki 83. Huhhuh. Mä oon alas kuollut joku. Pitäis 4 tappoa saada vielä, niin mun veikkaus menis oikein. Ei mitään käryä, mitä tässä tapahtuu. Ehkä toivotaan, että tää ei kuule mua, kun mä tuun. Miettikää, että tää video tuli joku... Siis tosi kauan aikaa sitten. Siitä on pian vuosi. Ei siltikään, ei mitään rakentamista. Oh man. Joo. Siis riflet oli ihan jäätöjä, mutta siinä edellisessä... Sillä ollut mulla, ei sillä snipua. Edellisessä tilanteessa näkyi hyvin, että tässä oli bloomi jo niinku aika kauan aikaa sitten.
Varsinkin kun kauemmas ampuu. Okei. Tää on tosi hidas temposta tää peli. Tää on tämmöstä hiippailua ja sniikkailua. Ei, ei saatu 12 tappoa. God damn it. Mut meni aika lähelle mun veikkaus kuitenkin. Interesting, interesting boys. On tää kyllä uskomatonta, miten paljon tää on muuttunut tää peli. Alle vuodessa. Okei. Nyt on nää yksi vastaan ykkönen ja se ei taisi olla tuolla. Onko mulla mitään, millä vois räjäyttää jotain? Okei, voidaan saada tasan 10. Mut se oli varmaan noina aikoina vielä oikeesti kova joo, juttu. Joo, mä tiedän, että se vika ei on tuon. Mä en tiedä, mones kohan voitto tää on ollut mulla varmaan joku... Kolmas, neljäs, viides, jotain about tämmöstä. Toivottavasti se alue tulee sille, joo, siellä se rakentaa. Toivottavasti se alue tulee sille, että tota... Toi seuraava nimittäin, että se joutuisi puskemaan tuolla. Vitsi, mitä mökkiä toi rakentaa. Ei, sehän tuli sille se alue tietysti. Tää voi olla vaikea meidän voittaa. No ei kai. Se... Jep. Nyt joku masterplani. Koska. Nyt tuli jo loppu, Musa. Kohta tapahtuu. Tuo se kurkki. Oh no. Mähän rakenna. Oho. Heti blokkasin itteni. Siksi toi äijä tajunnut, että mä menin tänne, vaikka mä rakensin noin. Mä olisin voinut vaan juosta siitä. Kato, rappuset. Morjes. Builder Pro. Ei muuten paljon ollut semmosia layoutteja tullut. Uskon se, että mä tulin tänne. Ei silloin mitään kärryä. Toi oli aika musta pro. Musta tuntuu, että se ei tiedä, että mä oon täällä. No, tossa on raketteja, mutta ei oo. Ei oo mitään millä ampua niitä. Se vaan tuhoaa tota metsää tossa. Keep doing you. Mikähän mun ratkaisi? Mä koitan jotain villiä. Villiä? Let's go boys! Let's go! Saatiin se vielä. Ai että, toi teki hyvää. Kaveri oli vetänyt tänne hirveen beissiin. Hirveen beissi! 2-1-1. Let's go boys! Let's go boys! Voitto. Se tuntuu aina hyvältä. Toivottavasti piditte. Me nähdään seuraavan parissa. Se on morjesta. Moi. Miettikää nyt oikeesti. Toi oli jotain villiä, mitä mä äsken tein. Oho. Joo, semmonen. Semmonen pätkä. Ensimmäinen Fatal Fieldsin kuningasvideo. Vähän erilaista pelaamista nykyään, mutta lähes tulkoon samalla lailla. On toi kyllä ollut ihan eri peli sillä. Toivottavasti nautitte tästä pienestä throwbackista ja tota noin nostalgisia aikoja. Nostalgisia aikoja on noin ollut. Mutta lähdään taas seuraavassa videossa. Meikäläisen puolesta oikein mahtavat päivänjatkot. Se on morjesta. Moi!